Joo, eli mä oon tosiaan Aura Pyykönen ja mä oon gynekologi mä oon perustanut sellaisen kuin Isla Terveys, joka muutamia vuosia sitten, joka on Suomen ainoa naisille suunnattu digiklinikka ja meillä on fokuksessa tällainen kokonaisvaltainen ja kohtaava naistenhoito, eli pyritään löytämään ratkaisu tilanteeseen silloinkin, kun se vaikuttaa haastavalta ja ottaa huomioon sitten kaikki siihen hyvinvointiin ja terveyteen vaikuttavat seikat. Voi. Estrogeenin lisän käyttöhän perustuu oireisiin. Ei niinkään mihinkään kuukautiskierron niin kuin varsinaisesti olemassa olevan tai pois jäämiseen. Tokihan siinä huomioidaan sit monenlaisia yksilöllisiä riskitekijöitä ja se yksilöllinen tilanne. Ja ikä nyt on siinä sellainen yksi merkittävä tekijä, ei suinkaan ainoa. Eli jos ikä on, sanotaanko, että 40 tai alle, niin suhtaudutaan hiukan niin kuin ehkä varovaisemmin tai ehkä mieluummin lähdetään erityyppisiin valmisteisiin, mutta sitten taas jos niin kuin ajatellaan, että osuu siihen niin sanottuun normaaliin vaihdevuosi-ikään, eli 45-55, niin etenkin jos ja kun siellä on se hormonikierrukka käytössä, niin veisataan siitä, että onko niitä vuotoja vai ei. Mutta sitten onkin haastavampaa just tämä, että jos rupeaa tulemaan niitä vuotoja sen suihkeen kanssa. Eli sitten on tärkeää katsoa, että ensinnäkin, että onhan se niin sanotusti käyttökuntoinen se kierrukka, että se ei ole yli-ikäinen. Ja sitten toisaalta käydään ehkä gynekologin kanssa niin sanotusti kivijalassa juttelemassa, jossa voi katsoa ultraäänellä, että sinne ei ole tullut mitään muutoksia, esimerkiksi myomia tai polyyppiä tai jotain muuta, joka voisi sitä tiputtelua lisätä. Mutta muutenhan se on niin sanotusti fysiologisesti eli toiminnallisesti hyvin helposti selitettävissä, että sitä tiputtelua tulee, kun estrogeenilisen aloittaa. Koska se estrogeenilisä tekee sen, että se kohdun limakalvo paksunee, ja mitä paksumpi se on, niin sitä herkemmin se vuotaa. Ja miksi tässä niin sanotusti perimenopausissa, eli tässä ylimenovaiheessa, niin se vuoto tulee sitäkin helpommin, on se, että se munasarjojen ohjaus ja munasarjojen oma progestiini, eli keltarauhashormonituki, niin se niin kuin pikkusen heikkenee, ja se ei ole enää niin semmoista rytmistä ja jämptiä, kun se on aikaisemmin ollut, niin sen takia niitä vuotohäiriöitä tulee myös enemmän. Mutta tämä on nyt semmoisella niin kuin hyvin korkealla tasolla, että miten tämä asia on, mutta että semmoisella niin kuin tästä ehkä nyt niin kuin käteen jäävinä viesteinä, niin ilman muuta voi käyttää, mutta pitää keskustella gynekologin tai muun asiantuntijan kanssa siitä, että mikä se omassa tilanteessa se paras annostus on. Ja sitten se, että tosiaan jos niitä vuotohäiriöitä tulee, niin tsekata sen kierukan ja kohdun tila. No sitten tullaan siihen, että se tavallaan ennen kuin se kierukan vaikutus ja kierukan vapauttaman keltarauhashormonin vaikutus pääsee tasaantumaan, niin siinä voi mennä useita kuukausia. Eli siinä alussa on ihan takuu varmasti tiputtelua ja se niin sanotusti kuuluu kuvaan. Nyt sitten on vähän eri asia se, että onko kierukka ollut pitkään ja sen päälle aletetaan estrogeenilisä vai onko niin, että kierukka ja estrogeenilisä aloitetaan samaan aikaan. Eli näistä tilanteista on niin kuin vähän erilainen vuotoprofiili odotettavissa ja vähän erilaiset asiat kiinnostaa sitten ehkä lääkäriä. Eli silloin, jos se on niin kuin ollut pitkään ja ollut täysin vuodoton sen kanssa, mutta sitten aloitetaan estrogeenilisä ja alkaa tiputtelu, niin se on niin kuin harmillista ja sitä pitää vähän sitten tutkailla. Ei niin kuin mitenkään merkki vaarasta, vaan ihan just niin kuin äsken selitin, niin tavallaan ihan normaali ilmiö, mutta vaatii tutkimista. Sen sijaan, että jos se aloitetaan se kierukka ja estrogeenilisä samaan aikaan, niin se vuotoprofiili voi olla oikeastaan ihan mitä vaan, ja kaikki on niin sanotusti normaalin rajoissa, kunhan se ei ole valtavan runsasta. Et tyypillisestihän se kierukan kanssa on semmoista niin kuin pikemminkin jatkuvaa tiputtelua kuin kauhean runsaita menkkoja siellä täällä. Tätäkin voi hoitaa sit alkuvaiheessa varsinkin niin kuin vielä suun kautta käytettävällä niin kuin keltarauhashormonin lisällä, että se saattaa siinä alkuvaiheessa olla ihan fiksu juttu, että sitä vähän niin kuin tukee sitä kierukan antamaa hormonitoimintaa sitten keltarauhashormonivalmisteella suun kautta, mutta tosiaan siis aina yritän kannustaa potilaita siihen, että kun se kierukka laitetaan, niin kannattaa antaa sille aikaa,
koska ennen kuin se pääsee sillä kunnolla niin sanotusti potkimaan sisään, niin siihen menee joillakin useampi kuukausi. Vitsi, miten hieno ja tärkeä ja vaikea kysymys. Ja tämähän on nyt semmoinen, mikä on nyt ehkä sanotaanko tässä tämmöisen niin kuin puutteellisen tiedon ytimessä, että meillä ei oikein ole hyvää tapaa mitata niitä hormonitasoja, ja meille ei totuttu sitä tekemään, ja me ollaan niin kuin aika kategorisesti perinteisesti suhtauduttu hormonikorvaushoitoon, eli joko sitä käytetään tai sitä ei käytetä. Et nyt tämä tämmöinen niin kuin syklinen hormonikorvaushoidon käyttö, niin se on vähän niin kuin uusi juttu, ja se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi perimenopausissa, tai sanotaanko, että jos PMS-oireet vaikka vahvistuu, niin käytetään niin kuin siinä, missä kierron mukaan oletettavasti se estrogeenitaso on matala tai laskusuuntainen, ja tämä tarkoittaa sitä loppukiertoa. Eli siellä noin viikko ovulaatiosta, niin sitten käytetään kuukautisiin saakka. Ja tämä on tyypillisesti se, missä niin kuin ennen vaihdevuosia, vaikka vaikeutuneiden PMS-oireiden hoidossa se estrogeeni saattaa olla tosi hyvä. Mutta sitten kun ollaan niin kuin vähän pidemmällä siinä niin sanotusti transitiovaiheessa, eli siinä, että ollaan niin kuin selkeästi siinä, että niitä ovulaatioita jää pois enemmän kuin niitä on, ja se kierto voi pysyä edelleen jossain määrin säännöllisenä, mutta ne vuotomäärät usein rupeaa vähän vaihtelemaan, ja rupeaa tulee tiputtelua ja kaikkea muuta, niin tämä onkin paljon hankalampaa, koska siellä voi välillä olla semmoisia hyperestrogeenisia vaiheita, eli sellaisia, että sitä omaakin estrogeenituotantoa on tosi paljon, ja sitten taas toisaalta semmoisia ihan niin kuin hypovaiheita, ja nämä voi olla niin kuin paljon, mitä mä sanoisin, ei niin kuin ollenkaan ennustettavissa suhteessa niihin vuotoihin niin hyvin kuin aikaisemmin. Ja tässä kohtaa ehkä se niin kuin menee vähän semmoiseksi kikkailuksi se annosten vaihtaminen, mutta toiset taas niin kuin jotenkin tuntee ne oireensa itse ihan hirveän hyvin, ja ainakin mulla on sellaisia potilaita, jotka sitten sanoo, että ne sitten käyttää niin kuin hetkittäin vähän isompia, että ne käyttää vaikka nyt, jos lentset on käytössä, niin käyttää vaikka 2 suihkausta ja välillä 1 suihkausta, ja tällehän ei mitään estettä ole, että sitä lentsettoa ja muutenkin ihon kautta käytettäviä estrogeeneja, niin niitä annoksia pystyy vähän vaihtelemaan sen oman oirevasteen mukaan. Mutta mitään sellaista, että mistä semmoisesta, puhutaan objektiivisesta, eli tavallaan semmoista ei pelkästään omaan tuntemukseen perustuvasta mittarista, niin tätä ei oikein pysty päättelemään. Mutta jos sä kysyt mun henkilökohtaista mielipidettä, mihin tässä ollaan menossa, niin mä luulen, että näillä, että mä ennustan, tämä on nyt siis ihan tämmöistä, että mä luulen, että meillä tulee olemaan tällaisia varmaankin jonkun verran näihin erilaisiin niin sanotusti wearableihin, eli tämmöisiin rannekkeisiin ja sormuksiin ja muihin älylaitteisiin perustuvaa semmoista fysiologista mittaria, josta sit pystytään tekemään tämmöisiä algoritmien avulla tämmöisiä ennustearvoja siitä, että missä nyt mennään. Ja nämä saattaa olla tulevaisuudessa sellaisia, jotka tosi paljon ohjaa sitä itse asiassa myös sitä hormonikorvaushoidon annostelua ja käyttötapaa. Mutta vielä ei olla siellä. Niin valitettavasti ei, mutta eletään jännittäviä aikoja, koska tuntuu, että kun tässä on tällaisessa ikään kuin itse elän vähän tämmöisessä kansainvälisessä Women's Health-kuplassa ja paljon juttelen muualla kehitettävien ratkaisujen tekijöiden kanssa, niin tulee semmoinen, että ihan hirveällä vimmalla viedään eteenpäin erilaisia mallinnuksia lähtien siitä, että miten ihan vaikka kännykän kamerallakin pystytään tulkitsemaan verenkierrosta ja muusta, niin tosi jänniä aikoja. Et voi olla, että ihan muutaman vuoden kuluessa meillä on käytössä sellaisia kuluttajille saatavissa olevia mittareita ja ratkaisuja, jotka sitten paljonkin helpottaa sitä oirehallintaa ja hoitoa. Mä oon innokas testailen kaikkea, mitä markkinoille tulee, ja tietysti lääkärinä en hirveän vahvasti voi suositella mitään ennen kuin siitä on oikeastaan mitään tieteellistä näyttöä. Et tässä on just kun eletään vähän tämmöisen kuluttaja- ja lääketieden rajapinnasta, niin täytyy vähän lääkärinä ja potilaiden kanssa asetella sanansa aika tarkasti, että että tavallaan ystävänä ja naisena mä voin ehdottaa, että käytän jotain tällaisia, mutta sitten lääkärinä täytyy ottaa vähän erilainen lähtökohta. On ikään kuin ihan tämmöisestä omasta mielenkiinnostani aika paljon tutkailen ja katselen, mitä kehitystä tulee ja millaisia ratkaisuja on, ja olen just testannut itsekin sitä kotimittaria, ja se on siis pissasta tämmöinen vähän
No siis suoraan sanoen kotihormonitesti, joka mittaa useampaa tai hormonimetaboliittia pissasta kotona testattavalla tikulla, ja siinä on sellainen pieni laitejääppi sitten. Kyllä tämä on tosi mielenkiintoinen mun mielestä, ei välttämättä kaikkien, ja tämä on niin kuin ennen kaikkea musta tosi uutta, koska meille on niin kuin opetettu siis lääkärinä, ja sitten toisaalta myös ihmiset on opetettu siihen, että ei näitä hormoneita juuri mitata, koska se on niin hankalaa, kun ne niin paljon vaihtelee. Ja tämähän on muuten siis pikkusen nyt sivujuone, mutta tämähän on myös johtanut siihen, että miksi naisille on niin vähän tehty ja ihan lähtien naaraseläimille on niin vähän tehty lääketutkimusta, koska ne hormonitasot vaihtelee ja se on niin vaikeaa. Mutta siis sen sijaan, että suhtauduttaisiin niin, että se on niin vaikeaa, niin nyt nämä niin kuin, tavallaan innovatiiviset uudet ratkaisut tuo siihen, että entäpä jos vaan niin kuin seurattaisiin ja mitattaisiin. Ja kyllähän se tuo hirveän paljon tavallaan, se niin kuin validoi ja vahvistaa sen, minkä ihminen jo ehkä itsekin tietää ja mikä on tietysti tuolta internetistäkin luettavissa, että miten ne niin kuin tyypillisesti vaihtelee. Ja sitten kyllähän se semmoinen tuo vahvistusta, että okei, tässä on niin kuin 95% ihmisistä menee tällä käyrällä, niin mä osun tässä käyrällä näihin ja mulla menee näin ja mä oon oikeastaan aika normaali, mikä on nyt varmaan se, mitä siitä niin kuin käteen jää. Ja sitten toisaalta se, että jos sitä träkkäystä tekee, niin sittenhän saat saada sit sellaisen niin kuin myöskin validoinnin niille oireille, että okei, ehkä nyt niin kuin tässä kohtaa mä oon vähän uupuneempi tai muuta, tai mua harmittaa enemmän tai mulla on enemmän päänsärkyä, koska hormonitasot elää näin ja näin. Mutta hoidon niin kuin tukena, tai sanotaanko, että hormonikorvaushoidon kanssa, niin mä suhtautuisin tähän kyllä varauksella, koska meillä ei ole oikein mitään tietoa siitä, että miten meidän pitäisi niitä tulkita, ja ensinnäkin miten se niin kuin, ikään kuin lääkevalmisteen metaboliitit, niin miten ne näkyy niissä testeissä, että siihen suhtautuisin varauksella. Tavallaan siis sellainen kanssa, niin kuin mikä on ehkä ollut jotenkin niin kuin, tiedän nyt, onko se oikea sana ylimielinen, mutta semmoinen jotenkin vähän jännä, niin kuin sanotaan koululääketieteen suhtautuminen vaikka tähän lämpötilan mittaukseen, että se on pidetty jotenkin täysin huuhaana tai turhana, vaikka kyseessä on niin kuin ihan tosi selkeä, normaali fysiologinen ilmiö, missä niin kuin, estrogeeni- ja progesteronin vaihtelu johtaa kehon lämpötilan niin kuin muutoksiin kierron aikana. Ja tämä on ihan selkeästi nähtävissä oleva. Mutta oikeastaan tämä on tullut vasta niin kuin, sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana semmoiseen niin kuin kliiniseen käyttöön, tai edelleenkin kliinisessä käytössä tämä ei edelleenkään ole tuolla niin kuin, sanotaan lääkäripuolella, mutta sillä että on niin kuin ihan tämmöistä niin kuin yleistietoa, ja ihmiset mittaa ja ihmiset käyttää erilaisia siis niin kuin ihan sormuksestakin, siis periferistä lämpötilaa, sehän ei ole niin kuin yhtä hyvä ja luotettava, mutta että nehän on aika selkeitä. Ja sitten toisaalta kyllähän sekin on niin kuin kivasti, niin kuin sä oot itse havainnut just sen, että nyt kun sä käytät sitä hormonikorvaushoitoa, niin tämä muuttuu, niin toisaalta sekin tuo nyt sitten, että ehkä meillä jossain kohtaa on myös sitten se ymmärrys siitä, että miten hormonikorvaushoidon aikana se tyypillisesti käyttäytyy. Niin kuin, mikä on ihan globaali, ei pelkästään liity Suomeen, mutta vähän niin kuin sivuaa siis sekä tätä ikään kuin naisterveyden alitutkimusta, että sitten myöskin tavallaan tätä suhtautumista vaihdevuosiin. Eli vaihdevuodethan ei ole mikään sairaus, vaan kyseessä on tämmöinen niin kuin normaaliin elämänvaiheeseen liittyvä kehollinen muutos, mutta tämä on jotenkin jätetty niin kuin sinne, mitä sanoisin, jonnekin siihen harmaalle alueelle, että tämähän ei oikein kuulu minkään lääketieteen alan erikoistumiskoulutuksen ytimeen, ei edes gynekologien. Ja tämä on niin kuin jotenkin järkyttävää, että tämä on myös johtanut sit siihen, että semmoista niin kuin harmonisoituu selkeät hoitoprotokollaa ei ole, ja sitten varsinkaan niin kuin kompleksoiduissa tapauksissa, että kun se on vähän haastavaa, niin niihin ei varsinkaan ole semmoista yhteneväistä näkökulmaa. Niin, kyllä se todella näkyy ja tuntuu tuolla niin kuin sit meillä naisissa, mutta nyt on ihanasti, siis tämähän valtaa hirveästi palstatilaa tällä hetkellä, ja isot talot Suomessa tekee, niin kuin yksityispuoli tekee isoja aloitteita tämän eteen, ja on niin kuin tavallaan ihmisiä tulee ulos niin kuin omilla kasvoilla, ja julkisuuden henkilöitä niin kuin tuo esiin, että miten niin kuin isosta asiasta on kysymys. Ja toisaalta sit samaan aikaan meillä niin kuin tiedekin vähän saa kiinni, ja meillä on niin kuin ymmärrystä esimerkiksi siitä, että miten paljon enemmän niin kuin aivoperäinen ongelma tai tapahtuma tämä on.
koko vaihdevuosi, että vaikka niin kuin kaiken ytimestä on se munasarjatoiminnan muutos, niin itse asiassa niistä oireista aika iso tulee siitä, että miten ne hormonitasojen muutokset vaikuttaa aivoihin ja neurologiaan muuten. Että siellä on niin kuin juttuja ja niin kuin se ei ole pelkästään negatiivista. Kaikki, mitä vaihdevuodessa tapahtuu, ei ole pelkästään negatiivista, vaan se on niin kuin, mä tykkään siitä ajatuksesta, mitä se on kuvattu, että se on vähän semmoinen niin kuin aivojen niin kuin semmoinen järjestelmäpäivitys, eli siinä niin kuin tavallaan otetaan ne oleellisimmat taidot, jätetään ja sitten sieltä poistetaan semmoista, mikä ajatellaan, että on siinä postmenopausaalivaiheessa turhaa. Ja yksi näistä taidoista on multitaskaus. Eli multitaskaus selkeästi, se niin kuin ikään kuin sen priorisointi vähenee ja se on niin kuin ikään kuin ajateltu, että se liittyy tähän niin kuin äitiysohjelmointiin, mikä on sitten myös mielenkiintoinen, että tavallaan siihen niin kuin raskausaikana tapahtuu tämmöinen rewiring niin kuin siihen suuntaan, että multitaskaus ja tämmöinen niin kuin ennustaminen ja tämmöinen kaaoksen hallintakyky muodostuu äärimmilleen, mutta sitten tavallaan tämä vähän niin kuin poistetaan menopausissa, niin tämä on tämä tämänhetkinen niin kuin yksi teoria siitä, että mitä tässä tapahtuu näissä isoissa kehitysvaiheissa. Mä tottunut siihen, että mä pyörittelen näitä niin kuin 13 palloa ilmassa ja kaikki pysyy siellä ja mä saan ne vielä kiinni, niin sitten ne rupeekin tippumaan ja tulee sitä sellaista niin kuin totaalista, että mikään lanka ei enää pysy hyppysissä ja mä oon jotenkin aivan hukassa ja tämä klassinen termi aivosumu niin alkaa olla semmoista niin kuin tosi voimallista, niin tälle on ihan niin kuin neurologinen selitys. Aivotoiminnassa tapahtuu, niin kuin energian käytössä aivoissa tapahtuu isoja muutoksia.